Ja nyt tapahtui jotain minullekin. Minun mahlani alkoi virrata, Aleksein liikkuessa minussa ja minun hieroessani itseäni häntä vasten, ikään kuin sulimme yhteen. Luiset syöksyhampaat kartuivat yllämme, unien marjot tanssivat seinätaljoilla, avaruuteen unohdettu tulinen kettu ulvoi kiimaansa. Mutta minä en ollut yksin. Olin sulamassa ja sulautunut. Muutuin yksinen sijasta kaksiaudeksi, heitin päätäni taaksepäin ja annoin lantioni kaareutua. Nautin. Ensimmäistä kertaa leirille tultuani nautin. Nautin ja itkin, itkin ja nautin ja tulin. Jälkeenpäin tiesin, että rakastan varpustani aina, josta mä oon minulle vähänkään hellä.